Töissä kiva on kyllä, ruokatunti on ihan kiva, että se on siinä 11 pintaan. Kello on nyt kylläkin 10. Mulla on kyllä nälkä nyt. Voisi mennä syömään melkein nyt jo vähän pidemmäksi aikaa vaikka. Joo, tänne. Jaha, mitäköhän mulla oli eväänä? Ei kun ei mulla ollutkaan muuten eväitä mukana. Mutta. No ei se nyt pahasta, jos mä sen eväät syö. Toinen nuorisohjaaja ei se edes tajua. Ai sä oot täällä ihan ruokatunnilla. Joo. Okei. Mullakin oli täällä muistaakseni evää, mutta ei niitä näykään. Mä olin kyllä ne ihan merkannutkin. Onko sä nähnyt mun merkkauksella olleen eväät? Ei ole näkynyt kyllä. Et tullut vastaan. Kuka kohan ne on sit ottanut? En minä tiedä. Varmaan kun niin kuin mä sanoin, varmaan. Ne käytetään niin usein, niin minä tiedän näistä. Oi että. Ei ole kyllä hyvät eväät nyt. Vähän paha maku jäi suuhun. No. Työyhteisössä ja työkaverina mä oon semmonen hauska ja väitän, että mä oon porukan hauski. Mulla on aika hyvät jutut. Siis mä en kerro aika hyvän vitsin tossa yksi päivä. Mä voin kertoa sen teille kohta tossa. Sitten ne sanoi, että mä en tiedä. Siis sano olevansa jotenkin hauska. No ei se kyllä hauska ole. Ei millään tavalla. Ei. Ja sillain sano. Ei se pidä paikkaansa, ei pidä paikkaansa. Se on vasta se huumori, ei se yhä. Tänäänhän meillä oli vaikka mitä töissä. Että nyt kun tunnit täyteen, niin kyllä me kerättiin tänään vaikka ja mitä. Muista tunnit alkaa nyt, mä lähden kotiin nauttiin elämästä. Mä se ei täältä menennyt. Hei, onks luokku tänään auki? Pieni hetki, mä tarkistan. Mä en ole ainakaan töissä enää, niin en tiedä onko auki. On! On! Sinne vaan! Jes, hyvä homma.